Ottakepas ihmiset. Tuottapas, lähtikö se pian? Lähti. Nyt koetetaan testata yhtä juttua. Mulla on nyt piässä kamera. Minun piti kehittää tämmönen systeemi nyt, kun ei ollut muuta, kun mulla ei ole sitä headstrappia, niin koetetaan näin. Minä näytän sitten, missä mulla on tämä kiinni. Kahti, jos minä löytäisin järkevämmän. Ja nyt testataanko taku. Nyt on vähän ongelma ollut se, kun se on tuossa rinnassa, niin mulla tullut käet niin paljon eteen tuohon aina kalastaessa, niin katsotaan mitä se näyttää tieltä. Minä luulen ehkä, että se saattaa olla paras vaihtoehto. Sitten sijättää sen mukka. Katso nyt tarviko alemmasta jotta laittaa, mutta tuosta varmaan näki sen jo. Ja tuota kävää. Mennään sisälle ja katso, että miltä se tuosta kuvakulmasta näyttää. Niin missä, minä sanon nyt missä mulla on tämä kiinni. Mulla on kypärässä kiinni tämä. Pyöräilykypärä, niin minä saan siihen, kun mulla on semmonen pätkä, mikä tuli sen toisen paska-aktiokameran mukana, semmonen narunpätkä, niin, tai semmonen valijanpätkä. Minä saan siihen siltä niin pyöräilykypärän tämä. Minä joutuisin nyt olemaan pyöräilykypärä piässä kalassa, mutta ihan vitu samaa. Kun jos se on parempi tässä piässä, niin minä pientetään sen aikaa, kun minä saan sitten hankittua semmoisen headstrapin. Mutta mennäpäs katsomaan tulos sitten videolta.